tosi täällä mä pelaan Minecrafti Dinomodilla. Nice. Ja tähän ajattelin käyttää Tyrannosaurus Rexi, Tuhokylvyrin, Spinosauruksen ja Allosauruksen ja Iron Golemin tässä videossa. Koska mä halusin katsoa kuinka vahva ne on niinku. Ja sitten, joo mä oon katsoa kuinka vahva ne on. Ensin me teemme Tuhokylvyrin vasta Iron Golemin, katsotaan kuinka vahva ne on. Tuhokylvyri on super vahva, kuin yksi vahvimmista Minecraft-olennoista. Ja BOOM! Katsoa oh. Hassuta joku vaan katso, kun se vihollinen vaan kuolee. Se on aika hassu. Mut se jää se edes vastuuta. Okei, okei. Tyrannosaurus Rex vastaan. Tyrannosaurus Rex, tuu takaisin! Tyra! Oh, Tyra, oh, Tyra, mä... Tyra! Täällä on... Oh, yritätkö tappaa Bobin? Ole pohjallani, mut et voi. Mä haluaisin, että sä tapat kyllä Bobin. Ai joo, meillä on... Meillä on vieras täällä, Tyrannosaurus, Bob on täällä. Okei, ja... No niin! Menoksi! Tyrannosaurus vastaan Iron! Oh my god! Tää jätkä on vahva! Mutta pystykö Iron Golem hoitaa? Spinosaurus, koska Spinosaurus on vähän sen vahvempi kuin Tyrannosaurus Rex. No niin, Spinosaurus! Mä luotan sinun! Uudestaan! Siinä sen lähellä käy, wow! Allosaurus, joka on heikoin niistä kolmesta dinoista. Vastaan Iron Golem! Ja näköjään Aikomaan voitti heinolle. Aikomaan voitti taas! No, uskoisitko, että tuo kyllä voi hoitaa Tyrannosaurus Rexin? Ei. Katsotaan. Oh my god, se avas sen suu ja sitten... Se avas sen suu! Mutta mitä se tekee? No kyllä näyttää pelottaa, kun se jyökkää kimppuun. Au! Oh, käsi voitti. Mun vielä tappaa ne joka kerta, koska mä oon etteni on full healthy. Spinosaurus! Vauva Spinosaurus! Au, oh, katsotaan voittaako se vauva Spinosaurus. Vauva Spinosaurus on valtava silti. Spinosaurus voitti jopa vauva versio hetki. Onko isompi, onko aikuisversio Spinosauruksessa paljon vahvempi kuin vauvaversio, en tiedä. Mutta Allosaurus vastaan Tuhokylvyri. Tuhokylvyri on kyllä heikompi kuin Iron Golem. Me tiedetään sen. Me en vaan toivottaa, että se uusi Minecraft-olento tulee peliin. Että voimme katsoa kuka on vahvin. Oh my god! Okei, hän nyt kuoli Spinosauruksessa. Jopa vauvaversiota. Onpa noloa. Mutta Spinosaurus on kyllä super vahva. Nyt me katsomme Spinosaurus vastaan Tyrannosaurus Rex vastaan Allosaurus. Koska me teemme niinku... Ja BOOM! Taistelu tulee! Ja mitä Allosaurus? Oh my god! Spinosaurus, oh my god, mitä tapahtuu? Ne tanssivat! Okei, mitä Allosaurus voitti? Mä en tiedä. Tuo auto. Mä en näytä tota taistelut, kun mun piti... Okei, uudestaan. Boom. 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 No niin, ei vauvave. Mitä itse? Vauvaversio sit on niin pieni. Aloitetaan se edes hommia taistelua. Katso sitä. Oh. Jääpä oikeesti jääpä. No niin, Tyrannosaurus Rex kuoli. Ja katsotaan mitä tapahtuu! Allosaurus vastaa Spinosaurus, come on! Mä uskon, että Spinosaurus voittaa, mä tiedän sen. Okei, okay. Allosaurus... voitti tajutun. No niin, katsotaan tuo kylmi vastaan ja Golem taas, koska...
Koska se tippui laavalle, koska se oli reilua siis. Boom! Uudestaan! Come on! Oh my god, se ei edes ehdi osua siihen! Oh my god, kun mä kiusat sitä! Hän ei edes ehdi osua, oh my god. Ai kolme. Mitä itseä? No niin. Nytten on aika. Tyrannosaurus Rex. Boom. Spino. Allosaurus. Vastaan. Vastaan Iron Golem. Vastaan tuo kyrmyri. Aukkaa tai ison mess. Jep. Ei, big mess. Oh, yeah. No, aina kun voittava tiedämme sen. Allosaurus vaan katsoo tonne. Mitä hitsiä sä te? Allosaurus ei ikään tuu taistelun ekana. Mä en tiedä miksi. No. Tässä Rex. Mä tiedän mitä tekee tästä reilumman. Okei, okay, boom. Boom, ja sitten... Bam! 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 Sitten äkkiä ne kolon esiin! Boom! Oh god! Oh god! Oh god! Tää on iso! Oh god! Jep, aina kolon voitti, mä tiesin sen. Oh god! Okei, miksi aina kolon aina katso, kun se vihollinen kuolee? Se aina katsoo, kun se vihollinen kuolee. Se on outoa. My god! Otetaan Megalodon. Joo, otetaan Megalodon. Okei, katsotaan missä oli tuossa Megalodon. No niin. Otetaan Megalodon mukaan. Ja meillä on johonkin paikkaan. Onko mitä te teette täällä? Mitä te pääsitte tänne? Mitä hitsiä? Tässä tapahtuu. Okei, tää ei ollut vesisputos, kun mä viimeksi näin tämän kohdaksi. Mitä itse tapahtui? Mä syön. No niin. Laitetaan johonkin paikkaan, jossa ne ei niinku pysty taistella kunnolla. Ei kukaan keskeltä taistelua. No niin. Mikä on? Puhumme sitten enää. Spinosaurus talattiin, noin! Taistelkaa! Kuka voittaa? Mua miekka vei siinä, kun voittaja tulee. Okei, miksi? Mitä hitsä tapahtuu? Miksi ei jää toisen sisälle? No, tietenkin. Ois pitää arvata, että Aat tuli. Onks tää tapa nokaat vaan tuolla? Joo, kiitos Spinosaurus, kiitos. Hei, puppa. Okei. No niin, nyt katsotaan Tyrannosaurus Rex vastaan Megalodon. Jätkä odota, me pitäisi tappaa tää jätkä noin. Tehtiin jo nyt, meidän pitää... Tyrannosaurus Rex! Okei, mitä sä leijut? Hän on vaan se kuva-aika, joo! Hetki, miksi on ei liiku? Mitä tapahtuu? No nytten! No miksi Megalodon mennä karkuun ja miksi on mennä just tonne? Allosaurus parka... Dinosaurus Rex parka... Tule... what? Nyt tuo vaan sen auto... Okei... Okay. Mitä itseä? Itse tuon! Hetki, mitä? Mua pakko hankin tuo arkusta. Menoksi! Se mun on varmaan niinku... Se mun on varmaan... Sininen. Mantsa. Mosasaurus. Se on varmaan mosasaurus. Jep, se on mosasaurus. No niin, menoksi! Täällä ollaan! Jälleen kerran! Nyt me menemme toimintaan.
ja täällä on pikku sahari täällä. Niinku, what? What? Pikku paikka. Oh, nyt sataa. Joo, sopivaa. Ai, just sopivaa ajan, no niin. Sitten meillä onkin paikka, se ei oo hirviötä, mutta joo. Ja pum, pum! Näkyks? Jop, ne on lystäviä. Ne on lystäviä, mitä hitsiä? Ja miten täällä sataa lunta josta? Miten täällä sataa lunta ja vettä saman aikaan? What? What? Tässä ei oo mitään järkeä. Tyrannosaurus Rex vastaan! Tämä! Vastaan tämä! Vastaan tämä! Joo, tää on tyhmää, tää on tyhmää. Oo! Oh! Ei! Pitäis miettiäkkiä. Wow! No mulla on kyllä armoria. Ja mä voisin toista yksi niistä vastaan. Mä oon saanut yksi, mä haluun niitä kaikki. Oo! Oh! Kuule se tiedot, että The put not die. Hienoilta. Mitä tota vettä vaivaa? What? What? No, tää ollaan puorilla. Oo! Oh! Pyrö, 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 pyrö. Pyrö, pyrö. Ah, mä en voi lyödä kuin pää! Noniin! On aika. Mua pelottaa vähän sen. Noniin! Hei poppi, ja menee! Me tehtiin tarpeeksi juttuja, mutta meidän on pakko nyt. Meidän on pakko. Mä tuun suviseksi, kun mä vaan mietin sitä. No niin, otetaan joku hirviö tänne. Mikä itseä tämä on? What? Okei. Okay. No niin, otetaan joku hirviö tää, joku olento tää ja sitten jääpä. Limaklöntti. Otetaan iso limaklöntti, et sitä iso. Tuo iso. Limaklöntti ei ole niin vahva siis. Tyrannosaurus Rex vastaan limaklönttiin! Hetki, se voimme. Oh my god, ei iso, tapuit vauvan! Ja nyt on taas se tanssi juhlissaan, jee. Hyvä työtä, Miksi mä heitin sen, se oli tehmää. Ja pum, ääripunkki, ääripunkki. Mä tausin... Oh. Mulla tuli just hyvä idea tästä. Mulla tuli just hyvä idea. Noniin, viimeinkin! Miks te toi on sitä ääntä, jäpä? Mitä sun sisällä on? Oo. Oh. Jäpä, sä taas hammaslääkäriä. Oh my god, sulla ei oo mitään siellä. Ai juoksi aika nopeesti. Niinku kuinka pelottava se on, kun jokinlainen dino juoksee sun päin nopeesti. Tätti. Niinku se on varmaan aika pelottava. Ääripunkki vastaan. Äärilainen aka Enderman. Noniin ja... Noniin ja missä on... Erilainen boom löytyi. Onks tää on koko vahva yksi niistä on? Ei. Okei, miksi hän ei tempautas pois siitä? Okei, näköjään. Jepä. Kuole! Tempautatko sen silmä, nice. No ja otetaan paljon ääripukkia. Ops. Nice, nyt tapaa Endermaneja. Ei pahva taitaa rajaa.
Oh my god, tää on sotku! Oh god! Enderman taitaa, ääreläinen taitaa voittaa. Jep, ääreläinen voittaa. Pukit, auttakaa! Ääripukit, auttakaa! Kiitos, ääripukit! Oh my god, paljon teleporttaamista! Come on, matkalla ne! Joo, ääripukit on superheikkoja, wow! Oh god. Jep. Oh, miksi tää? Miksi mä käytän? Kuka teistä haluaa lisää? Boom, boom! Bam, bam! Oh, yksi isku? Onko vaan mun miakkoikin? On yksi isku. Boom! Oh, tuo kaksi. Ei, nyt takaisin! Takaisin! Noi, mä oon laittaa paljon... Missä sä ilmestyt kuole? Mä oon laittaa paljon ääripukkia tänne. Okei, toi ei pelottavaa. Otetaan paljon ääripukkia, sitten mä yritän selvittyä niistä. Otta ennen! Onora. Okei, kuinka paljon ne meitä on jäljellä? Soitti vasta tehtyä. No niin, ja pum, laitetaan tänne, laitetaan pääsen tänne. Ja sitten pääsen tännekin ja... Mä lakaan! Mut se on varmaan hyvä juttu, no niin. Oh no. Heti kun mä menen pois kreatiivilta, mun pitää juosta mun elämästä. Hetki, odota. Ensinnäkin. Tän takaisin tänne. Toisenakin. Tääkin takaisin tänne. Neljäsnäkin. Mä tarvitsen kaikki nämä... Kun mä tarvitsen niitä, mä taasin kaikki Enderman silmiä, kun mä vielä voin. Mä taasin kaikki. Kyllä nää vaan tappaa itsensä, siis mun pitää tehdä paljon, okei. Okay. Mä aion täällä laittaa paljon niitä, okei. Okay. Näin teitä kotoa. Katso kuinka paljon tää on. Ei, pitää laittaa vielä enemmän. Noniin, katso kuinka paljon. Jep, juuri sopivasti. Peli lagaa. Jos peli lagaa, se tarkoittaa, on juuri hyvä. Mä kuolen. Mä en saa mitään hiilaustaa. Ne tappaa itse asiassa, tätä on hyvä. Mun pitää yrittää tappaa kaikki nämä, siis joo. Hei. Okei, ehkä mun pitää ottaa jotain, joka... Pum, pum! No nyt ne ei pääse tonne siis. Pum, sitten mun pitää ottaa... sänky, että varmaan vuoksi kun mä kuolen, että mä voin respawnata. Ja tää oli ikäilta siis. Pa! Noin tehty. Ja... Oh god, tästä on aivan pelottavaa. Tää ei oo niin paljon enää, oh my god! Kaboom! Kas koko porto! Jep, mä en yhtään kuole, mä varmaan kuolen. Mistä näitä ilmeisesti? Hetki, mistä tuli lunta? Okei.
Toivottavasti ne ei kuo... Toivottavasti ne kaikki ei kuo... Toivottavasti ne kaikki oikeesti kuo... Okei. Nippu! On aika... Oh my god! Niin paljon niitä! Oh my god! Niitä niin... Okei, mitä niitä niin paljon? Pöpöpöpö! Aa, tää on niin helppo! Oukka, mitä? Aa, tää on niin helppo! Mua on parempi idea. No niin! Kiviekkoskelia helppoja. Oh my god, miksi niitä oli paljon? Miksi teitä niin paljon? No kertaa kaikki tulevat. Tulkapä juhliin pojat ja titut. Paljon pukit ja minä. Menes myös. No niin pientä menes, kun saada niitä täältä, ei! Please, tulkaa, kiitos, että niin tärkeetä minulle! Heippa, loserit! Ui! Aukaa, soi meni! Kaikki noin ja... Okei ja... Nytten! Pai! Tää meni pian! Se meni pian! Aukka! Mä oon kuollut! Mä oon kuollut! Oh no! What the heck? Kukapa mä ees tapoin? Toiminta ei ole loput vielä. Mitä jatkaa? Noni! What? Hetki. Okei, laittakaa kun tällainen video, jos tykkäsitte ja jatkuu kanavaa ja mä oon missä pysikin video. Meidän ensi videolla, heippa!